Tiesitkö sä, että ihmisen kehossa on joitain juttuja, mitä ei ole millään muulla eläimellä? Kaikki tietää, että meidän aivot on erittäin kehittyneitä, mutta myös esimerkiksi meidän silmissä, käsissä ja ihossa on joitain aika uniikkeja juttuja. Tässä videossa mä puhun muun muassa niistä. Miten meidän silmät on ainutlaatuisia? Ihmisen silmissä on ennätys paljon valkoista osaa. Mä en tiedä, miksi sitä kutsutaan virallisesti, mutta tämän ansiosta me nähdään aika helposti, mihin suuntaan muut katsoo. Katsooko ne sua? Katsooko ne jotain vaarallista juttua? Katsooko ne jotain ihmistä sen takia, että he on kiinnostuneita heistä? Tämä ominaisuus helpottaa yhteistyötä esimerkiksi metsästäessä. Meidän ei tarvitse välttämättä sanoa, mihin keskittyä. Muut saa sen usein selville seuraamalla meidän katsetta. Sillä on tietenkin myös muita vaikutuksia ihmissuhteissa. On helppo nähdä, jos joku on romanttisesti kiinnostunut toisesta. Jos joku ei katso suhun ollenkaan, niin sekin on joskus voimakas viesti. Hän saattaa olla esimerkiksi vihainen sulle. Myös monet muut eläimet tuottaa kyyneleitä heidän silmistä, mutta ihmiset on ainoita eläimiä, joilla tietyt tunteet aiheuttaa kyyneleitä. Ihmiset itkee. Ihmisellä on ennätysmäärä kasvolihaksia. Esim. Simpansseilla on monia samoja lihaksia, mutta ihmisillä on niitä enemmän. Ja ihmisillä on se ero, että ihmiset osaa ohjata näitä lihaksia kasvoissa paljon tarkemmin kuin meidän apinaserkut. Me osataan esimerkiksi nostaa vain pientä osaa meidän huulesta, jos me halveksitaan jotain, tai nostaa vähän meidän kulmakarvaa. Niin ihminen on myös ainoa eläin, jolla on selkeät kulmakarvat. Myös ne on iso osa meidän viestintää, meidän sanatonta viestintää. Muilla eläimillä on kyllä karvoja täällä, mutta heidän koko otsa on karvojen peitossa. Tai sitten heillä ei ole ollenkaan karvoja, kuten norsuilla. Me ei olla ainoita, jotka punastuu, mutta muilla eläimillä punastuminen liittyy vihaan, tai se on osa parin valintaa. Mutta ihmisillä se liittyy myös esim. Häpeään ja varmaan joihinkin muihinkin tunteisiin vähän. Jos sä muuten huomaat joitain virheitä tässä videossa, niin kirjoita ihmeessä niistä tuohon alle kommentteihin. Myös muut kommentit on hyvin tervetulleita. Mun ymmärtääkseni YouTube tykkää niistä. Ja on muutenkin hauska lukea aina teidän kommentteja. Mutta jatketaan naaman ja pään tarkastelua. Ihmisellä on harvinaisen pienet ja heikot hampaat. Syy on se, että me ollaan ainoa eläinlaji, joka osaa kokata. Pienet hampaat ja pienet leukalihakset antaa myös lisää tilaa aivoille. Prosessoitu ruoka mahdollistaa myös sen, että meidän suolisto on pienempi kuin monilla muilla eläimillä, jotka syö esim. Raakaa lihaa ja siemeniä. Mun veikkaus on se, että pienempi suolisto tekee kävelystä ja juoksusta vähän helpompaa. Ihmisen hymy on ainutlaatuinen juttu. Muilla eläimillä hampaiden paljastaminen on aggressiivinen ele. Se voi myös ilmaista pelkoa ja alistumista. Meidän hymy on yleensä tietenkin päinvastainen asia. Hymyily on kyllä monimutkainen juttu. Kulttuuri voi vaikuttaa siihen, että miten hymyilyä käytetään. Tietenkin virnistys voi ilmaista myös halveksuntaa, tai sillä voi yrittää peittää muita tunteita. Ihmisellä on ainoana eläimenä
maailmassa leuka. Miksi meillä on tällainen outo uloke? Siitä ei ole varmuutta. Erään teorian mukaan se helpottaa puhumista. Tai sitten ihmiset on alkaneet pitää sitä viehättävänä. Eli se on vähän niin kuin riikinkukon höyhenet. Leveä leuka on miehinen ominaisuus. Se on monien naisten mielestä viehättävä juttu. Sanokaa, jos mä olen väärässä, naiset. Meidän pitää tietenkin muistaa, että makuja on monenlaisia. Ja joku leuka on vain yksi asia monista, jotka vaikuttaa parin valinnassa. Entä parta? Ihminen ei ole ainoa eläin, jolla on parta, mutta ihminen on ainoa, jolla se kasvaa vain toisella sukupuolella, eli miehillä. Partaan liittyy tiettyjä etuja. Se voi vähän suojata kaulaa taistelussa. Se saa miehen näyttämään vähän isommalta, niin että vastustaja ajattelee todennäköisemmin, että tuon kanssa ei ehkä kannata tapella. Parta voi myös saada leuan näyttämään leveämmältä, eli se tavallaan huijaa naista, niitä naisia, jotka arvostaa leveää leukaa. Tai ehkä se on vain selkeä merkki, että tämä mies on sukukypsä. Mä itse pidän partaa sen takia, että mulla on pitkät hiukset ja vaikka pitkät hiukset on aika yleinen juttu Suomessa miehillä, niin sillä on kuitenkin jonkinlainen feminiininen ulottuvuus ja mä yritän epätoivoisesti näyttää vähän miehekkäämmältä, varsinkin kun mä teen töitä naisvaltaisella alalla. Mun pääasiallinen työ on lastenhoitajan ammatti päiväkodissa. Ihmisen hiukset on myös aika erikoinen ominaisuus. Normaalisti karvat kasvaa vain tietyn pituiseksi. Meillä ihmisillä ne voi kasvaa jopa monta metriä pitkäksi. Semmoisia karvoja ei esiinny muualla luonnossa, jos meitä voi kutsua osaksi luontoa. Joillain kesytetyillä eläimillä, kuten lampailla, koirilla ja vuohilla, on karvaa, jotka kasvaa loputtomasti, mutta ei heidän villeillä serkuilla, kuten susilla. Me ihmiset kävellään kahdella jalalla. Sen seurauksena meidän päälaki saa usein liikaa aurinkoa. Hiukset suojaa päätä auringolta. Kaljut henkilöt joutuu keksimään muita suojautumiskeinoja. Pitkät ja tuuheat hiukset voi olla merkki terveydestä, eli sillä voi olla hyötyä myös parin valinnassa. Mä olen aika varma, että ihmiset on ainoa eläin, jotka on keksinyt erilaisia kampauksia. Ehkä jotkut muutkin eläimet hoitaa niiden hiuksia piilossa jossain luolassa, mutta mulla ei ole tietoa sellaisesta. Mä sanoin aiemmin tällä videolla, että ihmisellä on ainutlaatuiset aivot. Joillain eläimillä on kyllä myös hyvin kehittyneet aivot. Ehkä esim. Valaiden aivot on niin kehittyneitä, että ne voisi teoriassa rakentaa tietokoneita ja avaruusraketteja, mutta meidän kehossa on yksi etu, joka on aika harvinainen eläimillä. Meillä on peukalo. Sen avulla me voidaan tarttua työkaluihin. Sen avulla me voidaan myös tallentaa tietoa esimerkiksi kiveen tai paperille. Myös apinoilla on peukalo, mutta meidän peukalo on pidempi ja vahvempi. Apinoiden kämmenet ja sormet on pysyvästi vähän käyriä. Niillä on helppo tarttua oksiin, mutta niillä ei saa lujaa otetta työkaluista. Iso osa ihmisten aivoista on varattu käsien toiminnalle. Sen ansiosta me osataan ohjata meidän käsiä tosi tarkasti, yksittäisiä sormia myös. Simpanssi ei osaa ohjata tarkasti yksittäisiä sormia.
Yksi ihmisen supervoimista on heittäminen. Mikään muu eläin ei osaa heittää niin tarkasti ja pitkälle. Meidän hartiat on kehittyneet niin, että ne varastoi energiaa heittoa varten. Nämä on hyödyllisiä juttuja esimerkiksi metsästäessä. Se mahdollistaa myös tikanheiton pubi-illoissa. Huono puoli tässä on se, että meidän laajasti liikkuvat hartiat menee sijoiltaan helposti, helpommin kuin millään muulla eläimellä. Ihminen on ainoa eläin, jolla on isot pakaralihakset. Niitä tarvitaan erityisesti juostessa ja esimerkiksi silloin, kun kävelee ylämäkeen. Kävellessä ne on kuulemma aika rentoina. Ihminen ei ole ainoa eläin, joka kävelee kahdella jalalla. Esimerkiksi strutsit kävelee ja jopa juoksee hyvin nopeasti kahdella jalalla. Strutsit juoksee nopeammin kuin ihmiset. Mutta ihminen on ainoa kaksijalkainen nisäkäs. Sen ansiosta meillä on kädet vapaina. Toisin kuin eläimet, me voidaan helposti kantaa esimerkiksi aseita ja työkaluja, ja me voidaan samalla kävellä tai jopa juosta. Mutta kävelyllä on hintansa. Sen takia meillä on paljon selkävaivoja, tai osittain sen takia. Harva kiva asia elämässä on täysin ilmaista. Kävelyn takia myös naisten lantio on muuttunut niin, että vauvan on vaikeampaa tulla sen läpi. Synnytys on suht vaarallista ja vaikeaa ihmisnaisille ja syntyvälle vauvalle. Nyt kun meillä on nykyaikainen lääketiede käytössä, niin se on tietenkin paljon turvallisempaa kuin ennen. Ei se silti ole mikään helppo temppu, ainakaan yleensä. Meidän pitää muistaa kunnioittaa niitä, jotka on tehnyt tämän uroteon, jos niin voi sanoa. Mä en pystyisi siihen. Myös ihmisen pään iso koko vaikeuttaa synnytystä. Ihmisvauvallakin on suht iso pää. Vauvalla se on tosin joustava. Kuten sä ehkä tiedät, synnytyksen aikana vauvan pää voi vähän epämuodostua väliaikaisesti. Vauvan pään luut yhdistyy vasta parin vuoden jälkeen yhtenäiseksi pääkalloksi. Naisen lantio on leveämpi kuin miehen. Tämän takia naisilla on eräs ainutlaatuinen ominaisuus. Naisten reisiluut on ennätysvinossa kulmassa suhteessa muuhun vartaloon. Miehillä reisiluu on paljon suoremmassa asennossa. Naisilla rasva kerääntyy enemmän alavartaloon. Miehille sitä kerääntyy testosteronin vaikutuksesta enemmän vatsaan. Mieshormonin vähentyessä rasvaa alkaa kerääntyä enemmän myös muihin osiin kehoa. Testosteronin määrä vähenee iän myötä tai muista syistä myös. Mun ymmärtääkseni vatsan läskit voi ottaa nopeammin käyttöön esimerkiksi metsästysreissulla. Valitettavasti keskivartalon rasva lisää monien terveysongelmien riskiä. Naisten hitaammin palava alavartalon rasva mahdollistaa vakaan imetyksen. On kuitenkin varmaan parempi, että vauva saa tasaisesti maitoa, ei 3 litran annosta kerran viikossa, eikö niin? Jos naisella on paljon rasvaa keskivartalossa, niin se voi vaikeuttaa raskaaksi tulemista. Se myös lisää raskausdiabeteksen riskiä. Useimmissa kulttuureissa naisen tietynlainen vyötärö-lantiosuhde on viehättävä asia. Se korreloi terveyden kanssa, eli tämä ei ole vain muotijuttu. Se on vaisto,
jonka evoluutio on ohjelmoinut miesten mieleen. Tietenkin miehiä on monenlaisia ja parin valintaan vaikuttaa monet muutkin asiat, kuten mä sanoin. Ihminen on ainoa eläin, jonka naarailla on pysyvät rasvavarastot rinnoissa. Ihmisvauvan kehossa on eniten rasvaa koko eläinkunnassa. Vauvan rasvaprosentti on keskimäärin 15%. Myös aikuiset, hoikatkin aikuiset, on suht rasvaisia verrattuna moniin eläimiin. Entä miten meidän iho eroaa muiden eläimien ihosta? Millään muulla eläimellä ei ole yhtä paljon hikirauhasia kuin meillä. Ihmisen keho hikoilee eri tavalla kuin muut eläimet. Hevonen ja kameli on poikkeuksia. Hevonen hikoilee aika paljon, mutta sen karvat vaikeuttaa hien haihtumista. Niinpä se ei ole yhtä tehokasta kuin ihmisellä kuumalla säällä. Kameli alkaa hikoilla vasta sitten, kun sen kehon lämpötila on noin 41 astetta. Apinoilla on hikirauhasia, mutta ne on keskittyneet vain tiettyihin osiin kehoa. Esimerkiksi simpansseilla niitä on lähinnä käsissä ja jalkapohjissa. Ne lisää kitkaa niin, että kiipeily on helpompaa. Miksi me hikoillaan niin paljon ja miksi me hikoillaan joka puolella meidän kehoa? Syy on se, että se helpottaa metsästystä, tai se on yksi syistä. Tai tarkemmin sanottuna, hikoilu helpottaa tietynlaista metsästystä. Tämän ominaisuuden ansiosta me voidaan juosta pitkiä matkoja ja meidän keho ei ylikuumene. Ihmiset yksinkertaisesti juoksi monia kilometrejä eläimen perässä. Jossain vaiheessa eläimen keho alkaa ylikuumeta ja sen on pakko pysähtyä. Sen jälkeen eläimestä tulee helppo saalis meille. Mä en ole itse koskaan kokeillut tätä, mutta voisi olla ihan mielenkiintoista kokeilla joskus metsästystä. On yhä olemassa kansa ainakin eteläisessä Afrikassa, joka metsästää tällä tavalla uvuttamalla eläimen juoksussa. Mitä ominaisuuksia sä lisäisit tähän listaan? Kuten mä sanoin, myös muut kommentit tai kysymykset on hyvin tervetulleita. Jos tämä video oli sulle hyödyllinen, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota muille sun verkostoissa tai sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!